Tervetuloa ajankohtaista Lähi-idästä ohjelmaan. Minun nimeni on Martti Ojares ja vieraanani tänään on Pekka Sartola. Tämä on Pekka meillä ensimmäinen ohjelma tänä vuonna. Tänä vuonna jo, monesko vuosikerta mahtaa olla käynnissä, 78 varmaankin. Saattaa olla ja, sulle en kehuaksemme meitä nyt erityisesti, mutta kun arkistossa katsoin eilen, että miten tämä meidän ohjelma sijoittuu arkistokatselussa, niin tämä oli, jos ei oteta näitä Jerusalemin uutisia, niin tämä oli ykkösenä. Että ei me ihan huonosti oltu. Ei me sitten huonosti asiaa informoida. Meillä on katsojia. Hienoa. Sitähän varten me teemme tätä ohjelmaa, että meillä on katsojia. On. Tänään 27. päivä maanantaina, kun tätä ohjelmaa teemme, on virallinen holokaustin uhrien muistopäivä. Sitä vietettiin jo hyvin voimallisesti viime viikolla ja tällä viikolla jatketaan. Käytkö, miten nämä kaksi ajoittuvat ja mikä se syy siihen on? No joo, tosiaankin minunkin pitäisi olla tänään säätytalossa, mutta kun en ehdi millään sinne. Tämä HUMin puolesta on sinne kutsu, kun olin siinä hallituksessa mukana 10 vuotta. No, tämä Jerusalem oli muutamia päiviä aikaisemmin. Toki siinä oli taustalla myös se, että valtionjohtajat saivat myös vaihtaa kahdenvälisiä keskusteluja, asioita ja myös muistella tuota tapahtumaa. Ja se on tietysti ollut hyvin voimakkaasti esillä mediassa kaikin eri tavoin. Mutta se, että tänään on myöskin Auschwitzissa on tämä virallinen juhlapäivä, jossa myös on meidän tasavallan presidenttimme on mukana, jossa on ainakin 20 valtionpäämiestä, koska tämä päivä juuri osuu tuohon nimenomaiseen paikkaan ja ajankohtaan 75 vuotta sitten kohdalleen, niin siksi nämä tavallaan nämä kaksi asiaa menivät nyt hieman päällekkäin. Nämä, jollain tavalla, kun olen seurannut tätä viime viikkoista, niin tuli sellainen kuva, että jollain tavalla nämä asiat ovat tulleet niin kuin enemmän nostettu esiin sillä tavalla, että näin ei koskaan saa tapahtua ja että niin kuin nähdään sitä, että tämä Iranin julkilausuma, että holokausta ei koskaan ollutkaan, niin se on niin kuin väistymässä, vai onko? Kyllä se pitää paikkaansa. Täytyy muistaa, että viime viikolla siellä kävi, siis Auschwitzissa kävi monikymmenpäinen islamilaisten johtajien delegaatio, jotka kävivät tutustumassa Auschwitziin monet ensimmäistä kertaa. Ja islamilaisten valtioiden pääsihteeri Mohammed Issa, niin hän todellakin oli sanoinsa mukaan järkyttynyt, että mitä kaikkea on voinut tapahtua ja miten siihen on suhtauduttu kielteisesti arabimaailmassa. Ja nyt hän tuon oman puheenvuoronsa päättikin siihen vetomukseen, että meidän täytyy ymmärtää ja opettaa lapsille, että mitään tällaista ei saisi enää milloinkaan tapahtua. Minusta se oli todella, se oli tyylikäs, se oli vetoava ja kaunis ele. Ja kyllähän Putinkin tuolla Jerusalemissa niin aika selkeästi tähän suuri häpeä yhteiskunnassa. Kyllä, joo, pitää paikkansa. Kyllä tämä on niin kuin saanut nyt ja ottaa huomioon, minkälainen delegaatio, 450 kuningasta ja pääministeriä ja valtiojohtaja oli saman aikaan tuolla. Jo pelkästään se massavaikutus, minkä tuo tapahtuma toi Jerusalemiin, niin osoittaa, että siihen suhtaudutaan asiankuuluvalla kunnioituksella ja todellakin muistellaan, että mitään tällaista ei tapahtuisi. Se, mitä mainitsit tuosta Iranista, niin se jää todellakin nyt sitten sinne vähän niin kuin oma onnensa nojaan väittämään, että tämä on keksittyä. Ja tietenkin tuo Mahmud Abbasin asiakin tuli aika hyvin esille tuossa, kun hänhän on tunnettu holokaustin kieltäjä myöskin. Ja nyt kerran hän muistaakseni mainitsi, että no jos tällaista olisi joskus tapahtunut, niin se tietenkin olisi kansallinen ja maailmanlaajuinen katastrofi ja häpeä, mutta ei suoraan sanonut, että sitä on tapahtunut. Aivan. Joo, totuutta on vaikea tuoda esiin. Niin on. No, tästä Iranin ydinase aikataulusta ohjelmasta, siitä on paljon keskusteltu näissäkin ohjelmissa ja tuntuu siltä, että viimeinen sana ei vielä sanottu. Koko ajan tapahtuu uusia asioita. Mikä nyt on tilanne? Joo, nyt on tilanne se, että Trump on nostanut edelleen sanktiokynnystä, eli vielä lisää pakotteita, jotka kohdistuvat yksilöllisimpiin tahoihin ja vaikuttajiin Iranissa, ja se ei ole enää vaikuttamatta. Se vaikuttaa jatkuvasti voimakkaammin, koska siellä on alkanut tulla tällainen sisäinen liikehdintä,
Ja nyt hallitus jo itse asiassa pelkää kansannousua, joka ei ole mitenkään tavatonta Iranissa. Siellä ihmiset on alkanut kyllästymään siihen, että tietyt terroristijärjestöt saa rahaa jatkuvasti ja niistä pidetään huolta. Ja ne taistelee tuulimyllyjä vastaan ja heidän tukikohtiaan Syyriassa ja Irakissa tuhotaan jatkuvasti. Siinä menee rahaa uppoaa jatkuvasti niin kuin Kankkulan kaivoon. Ja oma kansa, sitä kiristetään koko aika. Tavallaan nostetaan hintoja ja tehdään kaikkea mahdollista tavallaan ulkopuolisten tahojen hyväksi. Ja nyt Eurooppa ei olekaan nyt enää yhtä aktiivisesti mukana tukemassa tätä Iranin taloutta, eli kiertää näitä USA-sanktioita. Ja se on saanut nyt Iranin ulkoministeri Javad Zarifin muun muassa äksyilemään jo, että nyt Eurooppa joutuu pian heidänkin tällaisen uhkailujensa piiriin, että heillä on jo ballistisia ohjuksia, jotka yltää Eurooppaan saakka. Heillä on jo 1,2 tonnia matalarikasteista uraania, josta saadaan muutamassa kuukaudessa, puolessa vuodessa ydinpommi. Että nyt kannattaisi Euroopan ottaa järki kouraan ja alkaa niinku toteuttaa näitä lupauksia Iranille. Ja nyt puolestaan Eurooppa näyttää niinku pikkusen passivoituvan käytännön toimenpiteistä. Että kyllä tämä niin kuin Iran on jäämässä sinne nurkkaan ja se voi puolestaan aiheuttaa reaktioita heiltä. Etenkin nyt kun tämä Trumpin diili tulee esille, niin Iran on jo ilmoittanut hyvin selvästi, että he aikovat nostaa globaalin jihadin, eli maailmanlaajuisen jihadin tätä Trumpin diilin toteuttamista vastaan. Kyllähän se asetelmat Lähi-idässä niin ovat kiristämään päin pikemminkin kuin rauhoittumaan päin. Joo. Jos ajatellaan tätä, miten vahvasti EU on ollut tämän sopimuksen Iranin kanssa, että sitä jatketaan ja ajanut kun käärmettä pyssyy. Ja vaikka näitä tällaisia on tullut jo semmoisia hälyttäviä asioita, että nyt Euroopalla on mustapekka tulossa käteen. Joo. Ja viimeksi puhuttiin tästä Instexistä joo. Jossa kerroit, että tavallaan Eurooppa on kääntänyt selkänsä USA:lle ja ottanut mieluummin tämä Iranin suojeluksensa tai yhteistyökumppaniksensa mustatalouden alueella. Kyllä. Se on ongelma ja etenkin sitä mä ihmettelen vieläkin, että mitä me Suomi siellä tehdään. Meidän vaikutusvaltamme ei ole muuta kuin symbolinen, mutta on toki noterattu myös Yhdysvalloissa. Ehkä tässä on eurooppalaisten päättäjien tällaisena taka-ajatuksena ollut sellainen mielikuva, että Yhdysvalloissa vaihtuu valta vuoden kuluttua. Eli Trump ei pääsisikään toiselle kaudelle. Ja nyt kun asetelmat voivat suuntautuakin toiseen suuntaan, nyt kannattaisi ehkä olla tarkempi, koska Trump on melko, sanoisinko, impulsiivisen, arvaamaton käyttäytymisessä ja nopeakin vielä reaktioissaan. Niin kyllähän Yhdysvaltojen kanssa välit on syytä pitää kunnossa, jos toisen vaakakuppiin laitetaan Iran ja ottaa kaikille huomioon Iranin tavoitteet, jotka ovat selkeästi Lähi-itää kaikkea muuta kuin rauhoittavat ja heidän tavoitteensa juutalaisvaltion tuhoamisesta, niin kyllä tällaiset argumentit, niiden täytyy olla voimakkaampia kuin pelkät taloudelliset muutamaan vuoteen sitoutuneet tällaiset tukitoimenpiteet Irania kohtaan, joita ei tosiaankaan vielä ole aloitettukaan. On hyvä muistaa, että Iran on maailman suurin terroristijärjestöjen rahoittaja. Kyllä, se on sitä. Joka tarkoittaa sitä, että mikä on sen moraali ja miten se kohtelee omaa kansansa tänä päivänä. Siellä on jo, en tiedä kuinka iso lukumäärä on näissä menettänyt henkensä. Joo, Yhdysvallat puhuu sadoista tuhansista ja tuhansia, kymmeniä tuhansia varmasti joka tapauksessa. Ja kun kysymys on vain, että kansa haluaa leipää, haluaa paremmat olosuhteet ja protestoi hallintoa vastaan näistä nimenomaisista lähtökohdista, niin en minä näe sitä niin kovinkaan vääränä, ottaen huomioon, mitkä ovat Iranin toisaalta sen ulkopoliittiset tavoitteet, joihin se sitä syytää rahaa. Täytyy muistaa, että Iran sellaisenaan ei ole yksinomaan Israelia ja Yhdysvaltoja vastustava voimatekijä, vaan sen perimmäinen tavoite on levittää siia islamilaista uskontoa sunnalaiseen arabimaailmaan, joita lähesulkoon kaikki muut ovat tuolla alueella. Ja heidän lähin vihollisensa on siinä Kuwait ja Saudi-Arabia.
Ja tämä näköala heijastuu myös arabimaailmaan. Siellä esimerkiksi tämä Soleimanin surmaaminen, se otettiin hyvin tyydytyksellä vastaan ja jopa iloittiin siitä, että vihdoinkin siitä päästiin eroon. Että eihän se onkaan ollut mikään tällainen, sanoisiko maailman lellipoju sillä alueella, miksi hän tämä on niin kuin lehdistössä kuvailtu. No nyt tämä viikko on hyvin mielenkiintoinen sen suunnitelma, josta on jo monessa ohjelmassa puhuttu, tämä Trumpin suunnitelma vuosisadan diilistä. Se on nyt konkretisoitumassa ja sinulla on jo aika lailla alustavia, ehkä osa saattaa lopullisikin suunnitelmia, mitä Trumpilla on. Käytkö vähän tätä nyt läpi? Joo, siinä on onhan tätä poliittista puolta sitten pidetty esillä. Se kaupallinen puoli tuli esille viime syksynä, tässä kesällä. Ja syksyllä piti tulla tämä poliittinen puoli ja sitä on sitten hiottu sen jälkeen. Käytännössä siinä tarkoitetaan sitä, että Jerusalem jää kokonaisuudessaan jakamattomana Israelin valtion pääkaupungiksi. Ja palestiinalaisten edustusto ja edustaminen Jerusalemissa jää symboliseksi ja tietenkin uskonnollisesti heillä on oikeus edelleenkin käydä moskeijossaan temppelivuorolla. Sitä ei ole missään kiistetty, mutta sitä ei jaeta, ei missään olosuhteissa, eikä Israelkaan ole sitä jakamassa. Ja sitten toinen iso kysymys on nämä settlementit, eli nämä uudisasutukset, niistä ja nyt arvioidaan, että 420 000 settleriä ja näitä uudisasutuksia, joita on kaikkiaan 120, niin noin 105 ulottuisivat Israelin lainsäädännön piiriin, eikä ne liitettäisi Israelin valtioon. Ja samaten Jordanjoki laakso ainakin sen raja-alueen osalta. Nyt vielä ei ole tarkkoja karttoja tästä asiasta, koska hänen pitäisi se vasta tänä maanantaina ja huomenna tiistaina julkistaa. Mutta joka tapauksessa se tarkoittaa Israelin suvereniteettia tuolla alueella. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että noin 30% länsirannasta siirtyisi Israelin valtiolle. Ja se on tietenkin palestiinalaisille valtavan iso halo, koska he ovat olettaneet, että he kaikissa olosuhteissa saavat vähintään 90-95% tuosta alueesta itselleen. Siinä on niitä sanktiopykäliä, jotka kohdistuvat hyvin voimakkaasti myös palestiinalaisiin. Itse en käyttäisi niistä sellaisena sanktionimitystä, mutta voimakkaita edellytyksiä siihen, että he saisivat myös tuon 50 miljardin talouspakettiavun, niin heidän pitää tunnustaa Israel juutalaisvaltioksi ja myöskin Jerusalem sen pääkaupungiksi. Ja Hamasin pitää luovuttaa Gazasta kaikki aseistus Egyptille tai YK:n valvomalle elimille, Egypti lähinnä, ja lopettaa kaikki terrorismi. Ja tunnustaa edelleenkin myös Hamasin puolelta, Israel täytyy tunnustaa, ja Jerusalem pääkaupunkinaan. No nämä molemmat asiat ovat sellaiset, jotka ei ole milloinkaan ja missään olosuhteessa ole mahdollisia heidän uskontonäkemyksensä puolelta. Jos näin ei tapahdu, niin silloin Trumpin suunnitelmassa on mainittu pykälä, jonka mukaan Israel saa vapaasti sitten ottaa kaikki settlementit ja liittää ne haltuun tai oman valtionsa. Ja tässä on niin kuin tavallaan keppi ja porkkana asetettu peräkkäin. Itse mä näen sen kyllä noin olosuhteiden valossa melko mahdottomalta ajatukselta, että palestinaiset voisivat tätä hyväksyä, koska heidän uskonnollinen näkemyksensä, joka motivoi heidän toimintaansa ja käyttäytymistään, niin se yksinkertaisesti estää heitä milloinkaan tunnustamasta Jerusalemia minkään muun kuin islamilaisen valtion pääkaupungiksi, eli Palestiinan valtion. No, kahden valtion malli voi toteutua myös demilitarisoituna. Sitäkään palestinaiset eivät ole milloinkaan hyväksyneet. Että kyllä tämä on niin kuin tavallaan aikamoinen lahja kyllä Israelille ja Netanyahun politiikalle, joka hän tässä tietenkin on takana ollut voimakkaasti myös, ja hänen Trumpin välinen ystävyys. Kyllä tämä hiukan yksipuolisesti painottuu nyt Israelin hyväksi, mutta toisaalta se antaisi palestinalaisille heidän sille väestön osalle, jota nyt väitetään, että siellä elää kurjuudessa ja köyhyydessä. He saisivat toimeentulon, he saisivat rauhan, saisivat rauhassa elää, käydä töissä, opettaa, kouluttaa lapsiaan,
kunhan lopettavat sen terrorismin. Niin nämä kaksi voimakasta elementtiä, kansan hyvinvointi vastaan uskonnolliset mielipiteet ja vaatimukset, niin ne eivät koskaan korreloi keskenään, vaan niistä tulee aina vastakkain toinen toisiaan. Et miten nyt sitten länsimaat ajattelevat tätä asiaa? Onko se parempi, että terrorismi jatkuu, itsemurhaiskut jatkuvat, raketteja ammutaan jatkuvasti, jotka eivät koskaan tuo mitään tulosta? Tai sitten otetaan lusikka kauniseen käteen, aletaan elämään rauhassa, lopetetaan tämä kaikki, jolloin koko alue alkaa voida hyvin. Niin, nämä on sellaisia elementtejä, jotka noin loogisesti ja talonpoikaisjärjellä niin kuin pitäisi asettaa vastakkain. Eikö tuollainen asia pitäisi olla sellainen, että kansa voisi lausua sitä mielipiteensä, eli olisi oikeasti vapaat vaalit, ja että kansa voisi sanoa niin kuin mielipiteensä. Nythän tämä ehkä 10-20% tai ehkä pienempikin se, joka hallitsee tätä mielipidettä Palestiinassa, sekä keskellä että länsirannalla että Gazan alueella, niin nehän päättävät ja kansa saa tyytyä. Näin se pitäisi olla, mutta täytyy muistaa, että nyt on jo pari sukupolvea opetettu tälle samalle kansalle ihan äidin maidosta lähtien, että Israel miehittää heidän ikuista kotimaataan. Ja se on uskonnollisesti heille pakko mieleen, että heidän täytyy uskonnollisin perustein Koranin ja Sunnaan vedoten vaatia tuota maata itselleen. Siellä ei saa asua muita kuin muslimeita, islamilaisia ryhmittymiä. Ja alueella täytyy olla vain islamilaisia valtioita. Nyt tällaisen uskontoelementin tavallaan mitätöiminen, se on minusta täysin mahdotonta. Se vaatii sukupolvien työn ja se vaatii, että se toimii myös käytännössä tämä rauhan ratkaisu. Ja silloin se merkitsee, että täytyisi hyljätä ne uskonnolliset elementit, jotka ovat vaatineet heitä toimimaan aggressiivisesti. Kyllä tässä ollaan sellaisten elementtien kanssa vastakkain, että rauhaan mä en usko millään ennen kuin rauhan ruhtinas sen itse aikaansaa. Mutta näitähän on näitä yrityksiä tehty aikaisemminkin ja on hyvä, että tehdään näin. Ja hyvä, että näytetään länsimaille, jotka ihanoivat sitä Palestiinan valtiota, että tällaiset elementit nyt on vastakkain rauha ja hyvinvointi vastaan ikuinen päättymätön sota. Mitä sä ajattelet, että missä määrin Trump ja hänet esikuntansa on keskustellut asiasta suurvaltojen kanssa? Ne on keskustellut ilman muuta, koska Netanyahu on siitä hyvin tietoinen. Ei näitä Trumpin suunnitelmia tehdä ilman Israelin esikunnan myötävaikutusta. Myös palestinalaisia näitä on esitelty, mutta he eivät hyväksy niistä mitään. He eivät hyväksy sellaista mahdollisuutta, että heille ei Jerusalemia tulisi heidän Palestinan valtionsa pääkaupungiksi. Koska nämä juuri mainitsemani uskonnolliset elementit, jotka liittyvät eskatologiaan, siis heidän mahdinsa tulemiseen ja niin edelleen, he vaativat heitä toimimaan tällä tavoin. Ja se, että he nyt yhtäkkiä sitten hyväksyisivät tällaiset uskonnosta poikkeavat näköalat, se saisi taas tämän kansan, joka on opetettu toimimaan päinvastoin ja uskomaan päinvastoin, niin se saisi ilmeisesti kansanosuus siellä sitten aikaan, että nyt nämä pilkkaavat heidän omaa uskontoaan ja toimivat sen vastaan. Että tätä uskontoelementtiä ei voi missään nimessä hylätä tästä näköalapöydältä ollenkaan. Aivan. Entä Venäjä ja Kiina? Ovatko he lausuneet mitään ajatuksia? Itse asiassa ei ole, sieltä kantilta ei ole tullut mitään suurempia. Venäjä tulee olemaan mukana tuossa laajemmin siinä Gogin sodan näyttämöllä. Kiina sitten taas vielä kauempana eskatologiassa. Että nämä molemmat suurvallat on pitäneet niin kuin näppinsä erossa. Ja oikeastaan siihen ei ole otettu kantaa muuta kuin Euroopan unionin kaikki voimakkaimmin tätä Palestiinan valtiota tukenut ja myöskin vaatinut sen perustamista ja tavallaan niin kuin asettunut selvästi tässä asiassa palestinalaisten puolelle. Ja samalla sen on täytynyt hyljätä myös tietyt historialliset tosiasiat. No jos ajatellaan tai tätä sun puhettasi tai siis ajatellaan näin, että jos se toteutuu niin kuin ajattelet, niin silloin tämä malli ei kuitenkaan toteudu, niin mitä käytännössä tapahtuu? Sä viittasit jo siihen, että Yhdysvallat toteuttaa oman suunnitelmansa yksipuolisesti, mutta mitä sen jälkeen ja mitä kaikkea tässä prosessin aikana saattaisi tapahtua?
Joo, Iran on ilmoittanut, että he käynnistävät, jos tämä suunnitelma toteutuu, niin he käynnistävät globaalin maailmanlaajuisen jihadin Yhdysvaltoja vastaan, siis kaikissa muissakin lähetystöissä ympäri maailmaa. Eli sitä he tulevat toteuttamaan, ovat tehneet muuten tähänkin asti. Ei siinä ole mitään uutta. Palestiinalaiset pyrkivät nostamaan kansannousua. Hamas on ilmoittanut, että he eivät tule milloinkaan hyväksymään mitään tällaista. He aloittavat näitä sotia, rakettiiskuja ja tällaisia. Siinä on näiden ryhmien tukijoiden täytyisi niin kuin miettiä tosiaankin nämä puntit vastakkain. Kumpi on parempi vaihtoehto? Antaa tällaisen nykyisen olosuhteen ja vielä eskaloituman sellaisen jatkua. Tai sitten pyrkiä nyt vaatimaan palestinalaisia hyväksymään ne ehdot, joilla heidän väestöpohjansa saisi ja pystyisi aikanaan elämään rauhanomaisessa rinnakkaiselossa. Mutta et, niin kuin mä sanoin, niin mä oon 25 vuotta palettia tuolla seurannut, niin ei mulla ole minkäännäköistä epäselvää siitä, että tämä tulee eskaloitumaan väkivaltaisiin toimenpiteisiin, itsemurhaiskuihin, pommeihin ja ynnä tällaisiin, mihin on jo saatu tottuakin. Jos ajattelee, että niin kaikki Euroopankin johtajat tajuavat ja tietävät, että tämä on se, mutta kuitenkin he ikään kuin puhuvat ja ainakin juhlapuheessaan sitä, että pitää saada kahden valtion malli ja tämä miehitys pitää lopettaa ja kaikkia tämmöisiä tehdä, niin se on niin kuin tyhjä jauhamista. No se on tyhjä jauhamista just ja kun, niin kuin mä sanoin, niin se, että nämä elementit, jotka ovat vastakkain, ovat palestinalaiset, siis on islamilainen maailma ja on juutalaisvaltio. Niin näihin vaikuttaa ei niinkään muiden valtioiden mielipiteet. Niitä käytetään hyväksi ajamaan omia päämääriä eteenpäin, vaan se, mitä heidän uskonto-oppinsa vaikuttaa. Heillä on äärettömän voimakas sitoutuminen islamin uskontoon. Se näkyy heidän viidessä päivittäisessä rukoushetkessä, ovat he sitten missä tahansa, niin se viidesti päivässä rukoilla vaikka keskellä toria. Joo. He ovat siis sitoutuneet tähän ja uskonto vaatii, se velvoittaa heitä toimimaan tällä tavoin. Siihen ei löydy kompromissia muuta kuin siten, että juutalaisvaltio pois, Jerusalem heille. Siis nämä elementit, niin kuin, oliko se nyt vuonna 2004 tämän suuren toisen intifadan jälkeen, kun itse olimme siellä silloin ryhmien kanssa tuolla Jerusalemissakin ja siellä oli, kaikki oli autiota. Ei ollut ryhmiä, ei ollut turisteja, ei ollut ketään ja kaupat ammutti tyhjyyttään. Ja silloin eräs palestinalaisjohtaja sanoi, kun tämä asia oli pikkusen rauhoittunut jo, että me voimme neuvotella juutalaisvaltion kanssa rajoista, pakolaisten paluumuutto-oikeudesta, me voimme neuvotella vedestä, me voimme päästä sopimukseen tästä, mutta niin kauan kuin Jerusalem ei ole islamilaisen valtion pääkaupunki tai kuulu islamilaiselle valtiolle, ei tule ikinä rauhaa Lähi-Itään. Eli samaa olen itse toitottanut neljännesvuosisadan jo, että Jerusalemin kysymykseen lopultakin kaatuu tämä kaikki. Niin, koska heidän Koraninsa mukaan heidän messiansa Mahdi ei voi tulla tänne ennen kuin se on heidän hallussaan. Aivan oikein, hän perustaa päämajansa Jerusalemiin ja me puolestaan tiedetään Jerusalemin merkitys ainoana paikkana tämän maapallon pinnalla, johon maailmankaikkeuden luoja on asettanut oman nimensä asumaan. Ja jossa ratkaistiin ihmiskunnan syntiongelma ja jonne tämän ihmiskunnan syntiongelman ratkaisija palaa kerran fyysisesti takaisin. Siis nämä elementit on valtavan voimakkaasti uskontoon sidottu, ne on kiveen hakattu, ei ne siitä poistu. Joo. Ei minkään sellaisen väliaikaisen paperin kanssa, että pistetään nimet nyt tuohon ja koetetaan, jos voitaisiin elää rauhassa vähän aikaa. Niitä tullaan näkemään. Sitä en ollenkaan epäile. Mutta lopullisesta rauhasta, niin sitä ei tule ennen kuin rauhanruhtinas sen aikansa. Aivan. Tässä on vielä muutama minuutti aikaa, niin ihan lyhyesti päivitätkö nyt tilanteen maaliskuun toisen päivän vaalien osalta Israelissa? Joo, nyt täytyy myöntää, että tämä Trumpin vuosisadan diili ja tähän liittyvät nämä kuviot, myös tämä holokaustin juhla, sen aika ja ajoitus, kaikki ne ovat kyllä sataneet Netanyahun ja Likudin laariin hyvin voimakkaasti. Ja tällä hetkellä vaikkakin noin mielipidemittaukset näyttäisivät kutakuinkin tasaista, niin onko siinä sitten yksi paikka sinne tai yksi paikka tänne, niin mitään suurta eroa ei kumpaankaan tule.
Pikemminkin, niin kuin viime vaaleissa syyskuussa kävi näin, että Netanjahun tässä Likud-ryhmittymästä kaksi puoluetta jäivät muutaman tuhannen äänen vaille siitä, että ne olisi tulleet hyväksytyksi Knessetiin. Eli sieltä olisi tullut 8 paikkaa lisää. Jos ne nyt onnistuu, lähinnä uusi oikeisto, niin onnistuu tuon vaalikynnyksen ylittämään, niin voi olla, että Likud-oikeistoryhmittymä sittenkin voisi voittaa tämän ja saavuttaa enemmistö parlamentissa, jolloin sitten tietenkin myöskin tämä Netanjahun syytä suojakysymykset kaikki, niin ne haudattaisiin taas seuraaviksi vuosiksi eteenpäin. Olen tavattoman huono ennustamaan tulevaisuutta, vaikka olen paraikaa kirjoittamassa taas eskatologista kirjaakin, niin on vaikea arvioida tätä, miten tässä kuukauden aikana nämä eri liikehdinnät tulevat satamaan kummankin laariin. Tasaista se tulee olemaan, mutta jos nyt tänään juuri, kun Trump tapaa Benny Gantzin Washingtonissa Valkoisessa talossa, niin mulla on semmoinen henkilökohtainen ajatus, että Trumpilla voi olla jotakin vaikutusvaltaa, ainakin hyvin voimakkaasti vihjasta Gantzille, että hänen kannattaisi ehkä suhtautua positiivisemmin yhteistyöhön Netanjahun kanssa, eikä olla tuomarin asemassa, koska Netanjahu on vielä tuomittu yhtään mistään. Mutta Gantz on jo hänet tuominnut, koska on kieltäytynyt yhteistyöstä henkilön kanssa, jota syytetään jostakin, vaikka ei ole vielä tuomittu. Niin Trump voi vaikuttaa tähän suuntaan, ja kyllä hänellä on siinä aikamoinen sana sanottavana. Myöskin Putin saattaa nyt vapauttaa tuon huumeista tuomitun israelaisnaisen sieltä. Ja hän sanoi, että kyllä noin vihjasi, että hän olisi ehkä voinut sen tehdä aikaisemminkin, mutta kun hänelle ei ole esitetty, tämä nainen ei ole esittänyt hänelle armahdusanomusta pyyntöä tulla vapautetuksi. Okay. Ja tätä on myöskin sitten oppositio Israelissa käyttänyt Netanjahua vastaan. Minusta tuntuu, että nämä molemmat suurvaltajohtajat haluaisivat nähdä Netanjahun jatkavan pääministerinä edelleenkin. Joo, kyllä mä luulen, että varmasti kun tämä Iran uho tulee ehkä kärjistymään vieläkin lisää ja nähdään nämä uhkakuvat, mihin sä viittasit tuossa äsken, niin mä luulen, että kyllä kansalla se turvallisuus on kuitenkin hyvin tärkeä ja siitä on kokemusta, että Netanjahu on ollut taitava johtaja. Joo, kyllä hän on se Mr. Security, eli hän on se, johon uskotaan, että hän pitää kansan puolta. Hän on se kyllä osoittanut, että kyllä hänellä on rajat ja Israelin historiallinen ja raamatullinen maa-alue, ne ovat hänelle tärkeitä ja niin he pitää ollakin. Joo, kiitos Pekka. Seuraavalla kerralla, kun vedämme tämän saman ohjelman teemme, niin silloin on vaalit jo hyvin lähellä ja tiedetään näistä muistakin asioista hyvin paljon lisää. Kiitos sinulle katsoja, että olit tässä mukana ja 4 viikon päästä jatkamme varmasti hyvin mielenkiintoisia aiheita käsittelemme. Kiitos. Hyvä katsoja, sinä joka olet kokenut, että tämä ohjelma on puhutellut sinua, voit tukea sen toimittamista soittamalla numeroon 0600 10177 tai voit myös käyttää pankkisiirtoa ruudussa näkyvään numeroon. Muista mainita myös maksun saaja sekä viitenumero. On hyvä muistaa, että Jumala siunaa heitä, jotka siunaavat Israelia tälläkin tavoin.